Kuka murjaani se siellä on? Kuka siellä on? Ruttu, odotta. Odotta. Ei. Ruttu, odotta. Niin. Odotta. Räntäpaskaa tulee niinku. Kastuu. Ruttukin kastuu niin. Kohta pääset sisään. Räntäpaskaa tulee. Niin. Ai. Mitäs täällä on? Otetaanko yhdet koffit vielä? Iltapalaa, niin. Iltapalaa otetaan. Niin. Otetaan yhdet koffit. Sais auki. Turvon. Ai. Hyvä. Saatana paskaa tulee taivaalta. Siinä on muuten helvetin hyvä antenni. Paskamakasiinista 20€, perinteinen malli. Kanavat näkyy, kuunnelma. No problema. Terveisiä Pasillekin vaan. Vanhalle antenniasentajalle. Niin. Ruttu. Täällä olisi kylmä. Kastuu. Joo, mene sisään. Metsä. No niin, sinne. Saatana, olis nyt pakkasta, ettei tuu loskan paskaa sit taas huomen. No joo. Tällaista torstai-iltaa. Perjantaihin.